Viime kädessä kaikki uudet teknologiat laitetaan palvelemaan ihmistä. Teollinen internet muuttaa ajattelua ja tekemistä sillä tavalla, että se ratkaisee aitoja ongelmia, tekee elämästä parempaa. Mä näen, että kaupunkielämä tulevaisuudessa on toivon mukaan paljon parempaa. Minun mielestä teknologiakehitystä ei missään nimessä tule pelätä. Me ollaan ensimmäinen sukupolvi, joka on verkossa. Nyt sitten siitä, että miten hyvin me pidämme huolta verkosta tässä, riippuu se, että minkälaisen verkon me tulemme jättämään jälkeemme sitten seuraaville sukupolville. Joku pitää asioita hallita, joku pitää asioita johtaa. Se on mun mielestä turvallisuus. Koko tämä esityssarja on erittäin ammattitaitoisesti koottu, siinä oli näkemystä laajalti. Päällimmäisenä jäi mieleen se, että tulevaisuutta on äärimmäisen vaikea ennustaa. Ja toisaalta taas sit se, että kannattaa visioida, mitä tulevaisuus on, jotta voidaan varautua myös siihen liittyviin riskeihin. Turvallinen tulevaisuus tarkoittaa mulle sellaista tunnetta, minkä varaan mä voin investoida ja rakentaa